Kilroy Travels. Tervetuloa Adventures Travel Schooliin, jossa lukukausi lähenee jo loppuaan. Ja sen kunniaksi olemmekin siirtyneet Lyseosta tänne luonnon helmaan kevätretkelle. Teille isänmaan toivoille voin sanoa, että yksikään ei jäänyt luokalleen. Kaikki pääsevät luokaltaan, joten tällä päivämäärällä tulen myöntämään teille naima- ja matkustusluvat. Sitä ennen tapaatte kuitenkin koulun kaikkien aikojen parhaimman oppilaan, Priimuksen, josta teidän on syytä tehdä esikuvanne. Hyvää matkaa. Hyvät katsojat, nyt kävi hämmentävä tapaus. Maailma todellakin on pieni. Törmättiin nimittäin vanhaan tuttuun tässä biitsillä kävellessämme. Monet teistä varmasti muistavatkin Madventuresin ykköskaudelta, Tongalta, haastattelustamme Travellerien kuninkaan. Hei, Travelleri, opin nyt jo. Travellerien kuninkaan Koko. Siellä. Koko. Koko myöntää taas haastattelun meille. Kiitos Koko. Onks me sisään? Mites Koko? Tässä on aika monta vuotta päässyt jo vierähtää. Mitä, ootsä käynyt Suomessa tässä välillä? En mä enää käy Suomessa. Aha, okei. Okay. No nyt sä oot kuitenkin täällä Intiassa. Joo, ei shekamo, älä nyt viitti huutaa koko kansalle. Okei, okay, mä otan vähän isompi. Voi kai toi leikataan pois tosi. Kermaa sormissa. Onko sulla jotain, mitä sä voisit sanoa, että mitä jengi voisi ottaa ehkä mukaan matkalle? Joo. Adrenaliinipiikki. Mitäs sillä tehdään? Oli kerran Amazonilla vittu. Sylkiä kobra nenää pisti perää. Venäläiset friendit sanoi, ettei selvii. Selvisi. Niin siis sillä adrenaliinipiikillä? Ei. Toka kerran jälkeen kaikki kuolee. Siksi mulla on adrenaliinipiikki. Okei, okay, okei, okay, just joo. Nyt ei mitään muuta. Adrenaliinipiikki. Nyt jotain muutakin voi ottaa mukaan. No ei, sit ihan niinku Fanny Flip Flop Fisher. Ja sit totta kai tää mun koti, minkä mä kannan joka paikkaan. Eli hemmon. Siis hammock. Niin. Siis tota tommoste krumjaka intiaanien kielellä, niin tota hemmok. Bom Shiva Shankar Parvati ja niin edespäin. Niin. No näistä kämpistä tulikin mieleen, niin moni on kysellyt meiltä, että mikä olisi niinku hyvä bungalovi? Miten valita hyvä bungalovi tai ylipäätään löytää hyvä mesta? En mä jaksa enää sun noihin kysymyksiin. Mä asun hemmokissa, se on mulle ok. Sopiks yksi kysymys vielä? No kysy. Okei, no siis hirveen moni on kysynyt meiltä, että kun lähtee ekalle reissulle, niin mikä mesta? Mihin lähtee? Sanotaan näin, että älkää pikku takkutukat vaivautuko edes lähtee mihinkään. Maailma on teiltäkin pilalla, ihan pilalla. Ja ne tontit, mitkä ei ole pilalla, siellä on mä, enkä mä teitä sinne kaipaa. No ja joo. Mä menen sinne, minne tuuli kuljettaa. Eikä muu. No tota, no niin. Joo, no varmaan jos sä et enää halua, niin lopetetaan haastattelu. Kiitos paljon koko haastattelusta. No. Tähän päättyy Travel School. No niin, hyvä homma. Voisitko tehdä kamoa? Mikä? Onko tuo kamera vielä käynnissä vai mitään? Ei kai se ole enää päällä, että se voi leikata. Hyvä. No niin, that's a wrap. That's a wrap. Kiitos.